sanotaanpa näin, että rankka laji, mutta vielä rankempi se on tarpo täällä suossa, että concept proved. 50% on energiansäästö tässä hommassa kävelyyn näin. Jyrkät kaarrokset ei toimi, mutta laajat kaarrokset toimii. Tarpeeksi nokkela ja ketterää kuljettaja, niin sehän pyörittelisi täällä vaikka paskarinkin, mutta minullainen mörssäri niin vaatii vähän harjoittelua. Lähteekö tästä silmästä? Lähtee. Akku riittää ja rokki soi, mutta ajajalta loppuu kunto. Tämä vaatii yllättävän paljon tottumista ja harjaantumista tämä laji ja pohkeet ihan väpättää. Siteissä jos olisi joku automaattilukko, että sitten kun ollaan tuolla suosilmässä pää alaspäin, niin siteet kun aukeisi. Uskaltaisi laittaa siteet kiinni ja muuta, niin laite toimii, mutta kuljettaja ajotaito on seuraava kehittämiskohde tässä. Eiköhän siinä ole tarpeeksi viisastelua tälle päivään.